Joo, ja tosiaan niin Tietokäsittelyopin laitokselta on valmistunut 95 ja tosiaan se 25 vuotta ollut VTT:llä erilaisia tehtävissä, että ihan tuossa tutkijaksi tulin silloin aikoinaan ja olen ollut vetämässä tämmöistä ohjelmistoteknologiat osaamiskeskusta ja nyt on sitten viime vuodet ollut valmistavan teollisuuden puolella ja aika paljon mun rooli on ollut tämmöisiä niin kuin erilaisia kansainvälisiä hankkeita valmistella ja sitä kautta niin kuin saada tämmöisiä vähän laajempia kansainvälisiä hankkeita pystyyn, missä on tyypillisesti teollisuutta ja tutkimuslaitoksia mukana. Ja se, mistä tänä päivänä nyt ajattelin teille puhua, niin on oikeastaan kaksi teemaa. On tämmöinen EUn ohjelma kuin Excel, Joint Undertaking, ja sitten toinen teema, mitä tästä Exceliin liittyen nyt sitten ajattelin kertoa, niin on tämä Industry 4.0. Tämä oli hyvä, että tämä tuli Tapio-esityksessä tämä Industry 4.0 esille, koska sitä Suomessa ei loppujen lopuksi terminä niin hirveän paljon käytetä. Puhutaan teollisesta internetistä, teollisuuden digitalisoitumisesta, mutta tuolla Euroopassa tämä Industry 4.0 on hyvin, hyvin vahvasti käytetty termi. Ja mä olen itse mukana tämmöisessä Excelin verkostohankkeessa, jossa on tarkoitus niin kuin vähän tätä Excelin sanomaa ja tekemisiä viestiä eteenpäin, ja se on se syy, miksi sitten olen myös täällä tänään tästä puhumassa. Ja jos katsotaan vähän tätä EUn rahoituskuviota, niin kaikkinensahan EU:ssa on tunnetuin on varmaan tämä Horizon 2020-ohjelma, jonka puitteissa on paljon tutkimusta. Tyypillisesti H2020 on hyvin tämmöistä tutkimusvetosta ja ratkaisee yleensä niin kuin jonkun tietyn osa-alueen, jonkun tietyn tutkimusongelman. Ja tyypillisesti rahoituskin on kohtuullisen niin kuin rajattu sen tietyn teeman tutkimukseen. Ja sitä kautta nämä on niin kuin hyvin tutkimuksellisia hankkeita. Ja EU-näkökulmasta niin EU:ta kiinnostaa myös tehdä sen tyyppistä tutkimusta tai yhteistyötä teollisuuden kanssa, mistä viedään niin kuin isommin tutkimustuloksia eteenpäin ihan teollisiin yrityksiin ja teollisten toimijoiden kautta. Ja sitä kautta niin kuin Excel on yksi tämmöinen instrumentti, jonka rahoitus tulee sekä julkiselta että yrityspuolelta. Ja Excelin pääfokus on elektronisten komponenttien ja järjestelmien puolella, mihin liittyy sulatut ohjelmistot. Siellä voi olla myöskin tämän päivän teemaa sivuuten, voi olla teollisia toimintamalleja, voi olla liiketoimintamalleja, mutta sanotaanko, että se ydin on siellä ehkä niin kuin kovasta teknologiasta, elektroniikasta, sensoreista, ohjelmistoista. Ja jos katsotaan tätä Excelin kokonaisuutta, niin tästä on kaiken kaikkiaan on ollut 78 projektia, mitä tämä Excel on rahoittanut. Niihin on osallistunut 2700 toimia, yrityksiä, tutkimuslaitoksia, muita toimijoita. Ja kaiken kaikkiaan tämä tutkimusrahoitus on ollut 4 miljardia euroa, josta EU- ja kansallisen osuus on ollut noin 2 miljardia, ja sitten teollisuuden oma rahoitus siitä budjetista on ollut tällaiset 2 miljardia myös. Eli nämä on varsin iso tutkimuskokonaisuus, ja jos ajatellaan, että tyypillisesti niin kun Suomessa katsotaan kansallisia ongelmia ja meidän niin kun kotimaisten yritysten haasteita, niin Excel on niin kun keino sitten myös yhdessä eurooppalaisten toimijoiden kanssa ratkoa näitä haasteita ja sitä kautta saada myös sitä kokonaisnäkemystä siitä, missä Euroopassa tällä hetkellä mennään. Ja katsotaan näitä sovellusalueita tästä Excelistä, niin tästä on muitakin kuin puhtaasti digitaalinen teollisuus, eli täällä on tällainen kuin Digital Life, joka tarkoittaa niin kuin erilaista elämiseen liittyviä asioita, voi olla kaupunkiin, ihmisiin liittyviä tekemisiä. Sitten on Digital Industry, joka on siis tämä niin kuin teollinen puoli, teollisuuden digitalisointi. Sitten on energiapuoli, sitten on terveys ja hyvinvointi, ja viimeisenä on sitten vielä liikkuminen ja logistiikka, joka liittyy lähinnä niin kuin autoteollisuuden
raskaan liikkumisen niin kuin puolelle. Ja näistä osa-alueista, niin tuossa nyt nappasin yhdessä toisesta esityksestä, että tämä digitaalinen teollisuus olisi ollut noin 700 miljoonaa on ollut siinä tämä kokonaisrahoitus tässä Excelin aikana, ja noin 600 eri osallistujaa on ollut Euroopasta tähän, tai melkein 700kin tähän digitaaliseen teollisuuteen. Ja jos katsotaan näitä tutkimusteemoja, mitä täällä sitten läpileikkaa näitä aiheita, niin täällä on niin kuin prosessiteknologiat, sitten täällä on tietokoneet, tallennusvälineet, erilaiset niin kuin, infrastruktuuri, sitten on turvallisuus, tietoturva, luotettavuus, sitten on erilaiset connectivityt, interoperability, jotka voi liittyä IoT-laitteisiin, 5G, tämän tyyppisiä aiheita siellä on tällä hetkellä paljon pinnalla. Sitten on systeemit ja komponentit, joihin liittyy arkkitehtuurit, suunnittelu ja integrointityyppistä tekemistä. Eli tästä on niin kuin semmoisia, niin kuin voit sanoa, että pääpiirteistä niitä aiheita, mihin nämä Excel-projektit sitten niin kuin liittyy. Ja jos tätä Exceliä katsotaan näin niin kuin tutkimushankkeen näkökulmasta, että miten näitä muodostuu, niin tästä on tämmöinen kaksivaiheinen haku, eli on PO-vaihe ja sitten on FPP-vaihe näille tutkimushankkeille. Ja EUlle tyypillisesti niin tästä on hieman tämmöistä sisäänrakennettua vielä kompleksisuutta, että tässä on kahden tyyppisiä hankkeita, eli on tämmöisiä tutkimus- ja innovaatiohankkeita ja sitten on tämmöisiä innovation actioneita. Ja nämä eroavat toisistaan samalla tavalla kuin taitaa olla H2020-puolellakin, eli nämä RIAt on tyypillisesti hieman niin kuin ylemmän tason tutkimusta, jossa tyypillisesti voidaan tehdä jotain niin kuin rajattua laboratoriotutkimusta tai pienimuotoisia prototyyppejä. Ja sitten taas Innovation Action on jo enemmän sinne niin kuin valmistuksen puolelle ja voidaan tehdä jo niin kuin tuotantokappaleita. Eli siinä on hieman näiden tutkimustyyppien eroja. Ja kokonainen tämmöinen vuosittainen rahoitus, mikä Excelissä on, niin se on noin 300 miljoonaa. Ja tyypillisesti näitä hankkeita vuosittain ehdotetaan 30-50 kappaletta, ja niistä noin 15-20 saa rahoituksen. Eli jos tätä verrataan tämmöiseen normaali Horizon 2020 mahdollisuuksiin, niin Excelissä on isoja hankkeita, niin tyypillisesti sitten rahoituskin ei tule niin paljon ehdotuksia, eli on parempi mahdollisuus saada hanke läpi. Ja nämä on tosiaan isoja hankkeita, eli maksimissaan näistä voi olla jopa 100 partneria ja maita voi olla mukana 20. Että tällä hetkellä isoin Excel-hanke on sellainen, missä on yli 100 partneria ja yli 100 miljoonaa on se tutkimusrahoitus. Ja nämä on 3-vuotisia hankkeita. Ja näitä hankkeita kasataan tällaisissa Progerage-eventeissä, eli joka vuoden alussa, mä otin nyt kopion tuosta tämän vuoden alussa olleesta eventistä, koska nyt ei ole vielä tietoa, että milloin tuo ensi vuoden eventti on, mutta tyypillisesti tammikuussa on tällainen eventti, missä näitä Excel-hankkeita lähdetään kasaamaan, ja siellä sitten kokoontuu eri aihepiireistä kiinnostuneet tutkijat ja teollisuuden edustajat, ja sitten lähdetään katsoa, että mitä yhteisiä intressejä eri maista löytyy, ja lähdetään näitä hankkeita sitten sitä kautta rakentamaan. Sitten tässä Excelin puitteissa on menossa tällainen Industry 4.0, voit sanoa ikään kuin semmoinen sisäänrakennettu malli, missä haluttaisiin edistää sitä, että kun on paljon näitä erilaisia tutkimushankkeita, niin miten nämä tutkimushankkeet voisivat keskenänsä välittää tietoa ja hyödyttää toinen toisiaan. Ja toisaalta tämä voi sitten liittyä ihan myös siihenkin, että jos on tutkijoita, niin voi tehdä erilaista tutkimusvaihtoa sitten näiden hankkeiden aikana, tai jos on opiskelijoita, niin voi sitten eri kursseja tai muulla tavoin sitten olla vaihossa näistä eri hankkeiden toimijoiden kanssa. Ja tämä Industry 4.0 teema tästä Excelistä niin pyrkii myös sitten ihan tavallisille kansalaisillekin välittää sitä viestiä, että
että tämän päivän tehaskoita on jotain muuta kuin tämmöistä kuivakkoita koneita jossain pölyisessä tehtaassa, vaan toimitaan hyvin paljon tämmöisten modernien teknologiaratkaisujen parissa ja ollaan ihan siellä ajan hermolla niin kuin teknologian soveltamisesta ja hyödyntämisestä valmistavassa teollisuudessa. Ja tästä on muutamia näitä hankkeita, mitä tällä hetkellä on menossa tässä Industry 4.0 Excelin puitteissa. Eli tuossa on tuommoinen reilu kymmenkunta isompaa digitaalisen teollisuuteen liittyvää tutkimushanketta, joista sitten eri hankkeissa sitten hieman eri aiheista käsitellään tätä teollisuuden digitalisointia. Mutta joka tapauksessa niin nämä jollakin tavalla kaikki liittyy sitten tähän teollisuuden digitalisointiteemaan. Ja mä oon itse mukana tässä CSA Industry 4.E, joka on tällainen kappale tai voisiko sanoa semmoinen operatiivinen toimija tässä, että pyritään näiden eri projektien välisiä yhteyksiä rakentamaan ja sitä kautta välittää sitä tietoa näiden projektien välillä, että nämä projektit ei toimisi niin kuin pelkästään omaa projektisuunnitelmansa katsoen. Ja sitten tästä on tällainen LIAS-niminen asiantuntija, eli josta on valikoitunut joukko eurooppalaisista tutkimuslaitoksista ja teollisuudesta henkilöitä, jotka pyrkii sitten näitä hankkeita ohjaamaan ja ovat sitten myöskin sitä Excelin niin kuin strategiaa kirjoittamassa siitä, että mihin asioihin Excelin tulisi tulevaisuudessa tällä digitaalisen teollisuuden puolella panostaa. Ja mulla tässä aika rientää, kun mulla oli 10 minuuttia aikaa, niin mä ajattelin, että mä tässä näytän teille tuosta lyhyesti niin tätä Industry 4.E, eli te voitte itsekin, jos tämä aihe kiinnostaa, niin löytyy tämmöinen sivusto kuin industry4.e.eu, niin täällä esimerkiksi näkyy näitä, että minkälaisia tapahtumia tällä EUn puolella ja Excelin puolella menossa tähän Industry 4.0 liittyen. Ja niin kuin tästä listalta näkyy, niin näitä on varsin paljon. Voi sanoa, että joka kuukausi on useampia tapahtumia koronasta huolimatta, mitä on sitten lähinnä online tietysti tänä päivänä. Ja sitten täällä näkyy myös näitä Excel-hankkeita, niin mä ajattelin, että nyt tämän päivän teemaan liittyen, kun puhuttiin teollisesta toimintamalleista, niin mä tässä nyt yhden poimin, joka on tämmöinen kuin IDEV 4.0, Integrated Development, ja tähän liittyy niin kuin business-innovaatioiden ja disruptiivisen business-kehittämisen niin kuin aiheita. Ja tässä katsotaan sitä, että miten nämä eri kehitysprosessit, logistiikka ja tuotanto tulisi kytkeä yhteen näihin teknologiateemoihin, mitä aina kulloinkin niin kun ollaan valmistuvassa teollisuudessa kiinnostuneita ottamaan käyttöön. Ja tämäkin on kohtuu iso hanke, eli tässä on 38 partneria Euroopasta, suomalaisia ei näytä olevan tässä mukana, on 6 maasta toimijoita ja 47 miljoonaa on tämä hankkeen rahoitus. Eli tämän tyyppisiä hankkeita täällä Excelissä on menossa, ja mun mielestä tämä on sellainen asia, että kun Suomessa mietitään, että miten näitä asioita viedään eteenpäin, niin mun mielestä nämä eurooppalaiset ohjelmat on hyviä siinä, että näistä viedään niin kuin isosti ratkaisuja eteenpäin, halutaan kehittää standardeja, yhteisiä platformeja koko eurooppalaiselle teollisuudelle. Ja sillä tavoin, vaikka sitten niin kuin yksittäiset teemat näissä hankkeissa voi olla hyvinkin spesifisiä, niin voidaan kuitenkin yhdessä viedä näitä asioita eteenpäin. Tästä tämä minun esitys tältä osin.